kaipasin uutta haastetta ja uutta työtä. Mietin sitä, että lähdenkö niinku opiskelemaan, mutta sillä hetkellä se ei ollut vaihtoehto. Ja sitten löysin ton rekrykoulutuksen ja sitten kun tutustuin siihen enemmän, niin se oli kyllä ihan just oikea vaihtoehto lähteä vaihtaa alaa sillä hetkellä. Olin kuullut taksialasta ja taksivälittäjän hommasta tosi paljon hyvää, niin halusin kokeilla itsekin. Monille voi lasten jälkeen olla tosi vaikea päästä takaisin kiinni työelämään, mutta rekrykoulutuksen kautta se kynnys madaltui huomattavasti. Parasta rekrykoulutuksessa oli se työporukka ja se toteutus, miten toteutettiin se opiskelukoulutus. Työssä opiskelu oli sitä, kuinka hoidetaan näitä järjestelmiä ja käytännössä käytiin läpi, että kuinka tämä hoituu. Yksi parhaista puolista tässä rekrykoulutuksessa on se, että saa suhteellisen nopeasti uuden työn ja vaikka ei olisi minkäänlaista taustakokemusta siitä alasta. Meidän työntekijät yleensä tulee tänne yksi kerrallaan, niin tässä oli ainakin se hyöty, että kun meille haettiin näin iso joukko asiakasneuvojia, niin he tulivat kaikki tänne isona ryhmänä, joten semmoista ulkopuolisuuden tunnetta ei tullut. Pääsi tutustua uusiin ihmisiin, erilaisiin ihmisiin, ja tuossa kun mentiin kaikki samalta viivalta aloitettiin, niin siinä se tiivistyy, se porukka. Jokainen voi olla oma itsensä sitten, ja rento meininki ja semmoinen hyvä tiimi, hyvä porukka.